Hei! On tarkoitus tässä joulukalenterissa tutustua ja oppia Blender-ohjelman käyttöä. Blender on open source, eli ilmainen ohjelma, minkä avulla voit luoda 3D-objekteja joko animaatioon tai peliin tai vaikkapa tulostukseen. Voit ladata tämän ohjelman jo etukäteen, mutta ennen kuin voit ottaa siitä kaiken irti, sinun tulisi hankkia hiiren, jossa on 3 näppäintä. Voit toki pärjätä ilman, mutta ohjelma on kuitenkin tarpeeksi vaikea ilman, joten jos haluat tehokkaammin ottaa käyttöön tätä, niin hanki etsi jostain hiiren, missä on 3 näppäintä. Laitoin tähän teippejä, jolla voi näyttää, mihin näitä näppäimiä tarvitaan. Tavallisesti käytämme vasenta hiirinäppäintä, kun haluamme päättää jotain, teemme lopullisen päätöksen. Blenderissa käytämme oikeaa nappia valitsemiseen, joko pisteen tai pinnan tai ääriviivan valitsemiseen. Kun haluamme tehdä näillä jotain, käytämme vasenta hiirinäppäintä. Keskimmäistä hiirinäppäintä ja rullaa käytämme navigointiin. Ja näytän tässä, miten toimitaan. Käytän nyt keskimmäistä hiirinäppäintä, eli pidän sitä painettuna ja liikutan. Ja rullalla pystyn sitten zoomaamaan. Eli tämän avulla liikun tässä 3D-maailmassa, ympäristössä. Kun haluan valita tässä pisteen, käytän oikeaa hiirinäppäintä. Ja voin valita useamman pisteen. Ja kun haluan liikutella, käytän vasenta hiirinäppäintä. Eli oikeaa hiirinäppäintä aina jonkun pisteen tai jonkun osan valitsemiseen, ja vasemmalla teemme sitten nämä oikeat muutokset. Jos Blender kiinnostaa, jos haluat seurata Blenderin käyttöä tässä joulukalenterissa, niin hankithan tämän jonkunlaisen hiiren, missä on 3 näppäintä. Tavataan seuraavassa luukussa.